Joo, Fantikki koeja, jossa Fantikin tota läsä. Sähköläsä nimenomaan. Onhan tämä hauska, hauskaan tuntunen ajoasento ensinnäkin, niin aika hyvä. Ja tuota, Brosehan vääntää kyllä. Eihän tää on tunnu mäet missään, että tuota, mutta ajoasento on kyllä pakko kehua, että erittäinkin jopa trail-henkinen tässä. Ja elevetin vaikea tällä on kyllä ajaa tuota, kun tuo moottori vääntää. Ei niinku oo ketteryttä. Ei oo tottunut tämmöseen tuota väännätykseen. Ja pulssimittari on tuotta päälle. Pitää tulla panna pulssimittarikin, niin nähdään vähän rasitustasoa. Hei. Kyllä tässä töitä joutuu tekemään. Parit rundit tämän kanssa näköjään on vaikeuksissa. Mutta ajoasento on kyllä, tykkään kyllä ajoasennosta. Tää on kyllä, paineet oli laitettu hyvin tähän koeajon pyörään, ei tarvittanut alkaa säätää. Jarrut on ihan ok. Pitäis ajaa sisälle, eli niitä on jo ajettu, mutta tota, ei oo mitään valittamista. Ei tuo iskarikaan niin kauhean paha ole, miltä se tuntuu tuolla parkkipaikalla. Jaa, tässä on tuota sähköpyörille tarkoitettu vaihteet, ei vaihda kuin yhden kerrallaan. Ei paha. On kyllä hirmu hyvä aija. Siis todella hyvä. Tämmönenhän se aivan ehdoton peli. Yllättää kyllä ajettavuudella tämä. Nää tiukat mutkat on erityyliset näillä aijaa. Mutta ei se ollut kuin se yksi mutka, niin nythän tämä oppii jo, että helvetin hyvää geometria. Aivan huippu. Huhhuh. Aivan huippu päästellä kyllä. Huhhuh. On kyllä erinomainen. Keulassa voisi olla vähän enempi ehkä pehmeyttä. Mutta oraavakin täällä. Vaativa lasku. Tässä on tullut vettyä lipat useamman kerran tässä kohti. Aivan mahtava geometria kyllä. Testas tämä menee hienosti. Jumbossa ei ole pitoa kyllä hirviästi, että aina vähän varovainen pitää olla tämän kanssa. Hetki, en tuosta voinut ajaa jyrkkää mäkiä. Muutetaanpa. Painavahan tämä kyllä on. Jestas sentään.
Pulssi on punaisella. Luomullakaan menet punaiselle perkele. Eli näissä kyllä pulssia saa nousee. Ei mitään ongelmaa geometriassa näin jyrkässä mäessä. Täytyy sanoa, että ei herkat, että menee nätisti. Sitä seitin kaksun pulssi. Kestääköhän vaihtaa kokkeella? Kestää se näköjään. Pakko sanoa, että iskari on ainoa mikä tässä voisi olla parempi. Tässä on Fantikin oma tekele. Saatavuusongelmia, sanoo myyjä. Näissä voi tulla Blutoa, näissä voi tulla mitä sattuu iskarina. Tähän kun laittais Manitusta 20 milliä, niin jes. Olis kyllä aika pätäkkä vyö. Mutta tämä vyörän ajettavuus on kyllä mahtava, tykkään. Pikku hyppyri sitä. Tuli kyllä nätisti lensi. Tämä on, voisin sanoa, että minun kata asteikolla niin erinomainen. Kerta kaikkiaan. Sportilla mennään nytten, niin. Aivan mahtava pyörä, kyllä. En olisi ikinä arvannut, että näin hyvää. Tuossa on hyvä hyppy. No eipä se pikkusen takapainoisempi asento olisi voinut olla tossa. Vaihevipu vähän väärässä paikkaa tässä itselle. Voisi olla vähän lähempänä tota. Noissa mäkihommissa ei kannata vaihtaa, mutta mä nyt testaan tätä, miten tää niinkö käytännössä toimii näissä. Tuossa loppuu avustus jostakin syystä. Ja tässä myös. Mielenkiintoista, miksi. Miksi loppu. Tai väheni selkeästi. Olisiko vaiheen satu tuota Vääntöalueelle. Se voi olla. Mutta kadensin puolesta semmonen, mihin on tottunut, niin ajo kuitenkin tällä. Tälleen kerran pakko sanoa, että hyvä ajoasento, alaselkään käy jonkun verran. Penkki on pystympi, mihin on tottunut. Tässä on erittäin mielenkiintoinen penkki. Kova penkki, hyvä penkki. Mutta on kyllä. Maukkaan tuntuu ne pyöräaja. Kerta kaikkiaan upea. Kannattin tulla koeajaa. Tässä nyt joutuu valitettavasti vaihtamaan perketin. Tänny ennakoida tuo tilanne. Rasittaa voimaisesti tuolta monen mäkivaihto. Tässä pitää ennakoida. En oo kyllä mikään fani näille yksi kertaa vaihtaville vaihteille. Mutta näillä pitää mennä varmaan vähän niinkö väännöillä.
Iskari on kyllä heikoin lenkki tässä pyörässä. Ehdottomasti. Jos tämmösen laittais, niin joutuis varmaan laittamaan tota... Kokeillaanpas eri moodeja tässä. Nyt ollaan tota offilla. Offillakin pääsee kotia. Ihan hyvin. Raskas ajaa jonkun verran, mutta yllättäen hyvin toimii offilla. Eko ei juuri offista niinku ole sen kummempi, mutta tämä vastaa niinku lähimpänä normipyörällä ajoa. Paino tuntuu kyllä. Kokeilemas pienemmällä. No joo. Pienemmällä vaihteella niin aika lailla ekolla ajelee kyllä ihan mielillä. Tosi hyvin tullut tämmöset. Tässä on aivan helkatin hyvä geometri. Kohta parempi kuin meikäläisen farlissa. Nyt on tota ikänäköni enää. Olisiko tour moodi? Okei. Okay. Tämä on semmonen ihan asillinen moodi ajella. Ihan hyvin voi ajaa tätä ekolla tämmösiä siirtymäpätkiä. Sportilla. Lähinnä tässä nyt haen sitä siirtymän pätkälle vauhtia. No semmonen 22 kilsaa tuossa tuo nopeus, niin kokeillaanpa ekolla. Ei tipu vauhti mihinkään. Eli ekolla voisi ajella tämmösiä siirtymäpätkiä. Ja kadessi on aika lailla sama, mitä ajaisin tota muutenkin tällä, että tuota, siis normaalipyörällä. Eko on tässä trail-osassa niin pikkusen liian raskas, mutta maantiellä se oli hyvä. Tuormoodi menis niinku tässä normiajossa. Tämä on erinomainen pyörä kyllä, pakko myöntää. Ainoa on tuo iskari. Jarruista tykkään kyllä. No nämä on SRAMin levelit. Että... Joo. Laitapa sää turpolla kivää. Eikö boostimoodilla? En oo kokeillutkaan tätä. Hauskuus loppuu, kun tuota vauhti on 2.5. Pannaanpa ekolle, että jää muillekin virtaa. Huhhuh. Pulssi on 172. Se on ollut 170 varmaan koko ajan. Eli tota... Tämä ottaa helvetin paljon enemmän pulssille.
vinkkejä. Kiitos. Minkälaista se ajo on ja kuinka tota niinku